No niin, seuraavaksi meillä täällä pääsarja Ilveksessä pelaava Jarkko Parikka. Tervetuloa haastatteluun. Miltä tuntuu olla täällä ketterä kasvattina paikalla? Kiitos, hyvältä tuntuu. Että oli kiva tulla tänne viettää näitä 60-vuotisjuhlia. Kiva, kun sai kutsun tänne. Niin, itsellä on tosiaan hyvä ketterä tausta ja tavallaan olet niitä harvoja pelaajia, jotka on ketterästä ponnistaneet nuorten maajoukkueeseen. Niin miltä nuo pelaamiset leijonapelipaita päällä on tuntunut? No joo, se oli kyllä upeata aikaa. Oli kiva olla siellä junnumaajoukkueessa. Pääsi kokemaan melkein kaikki, paitsi ei sit U20-kisoihin sit ei päässyt kuitenkaan. Mutta kyllä paljon kehitti ja sieltä sai lisää niinku kehitysjuttuja, mitä niinku kehittää. Tai niinku tietoa ja tälleen. Oli kyllä hyviä kokemuksia. Näkin myös maailmaa samalla. Minkälaisia muistoja sulla on ketterä junioriajalta? Nouseeko jotain tiettyjä valmentajanimiä esiin, jotka on sua pönkittäneet uralla eteenpäin? No Asikaisen Teemuhan se oli sillä meidän coachina. Sitten se yhdistyi Saipa ketterä ja Teemu oli vielä siinä mukana oikeastaan koko ajan. Sitä ennen oli Parikan Jukka ja Tiesen Massa ja minun isä oli myös siinä. Miten sitten tuo nykyään pelaat liigaa Ilveksessä, niin miltä tuntuu pelata Suomen korkeinta sarjatasoa? No on se totta kai hienoa pelata, että saa tehdä sitä mitä haluaa. Ja silleen, että, mutta kyllä tässä vielä, että nyt on päässyt pelaamaan siellä hyvin ja tälleen, mutta kyllä tässä vielä pystyy parantamaan ja kehittämään itteensä ja katsoa mihin rahkeet riittää. Näkyykö sinussa jonkinlainen ketterän jälki, kun olet tuolla kaukalossa? No toivottavasti joku näkee. En kyllä tiedä, että mikä, mutta... Mites sitten kerrot tuossa, että huomenna aamulla Karri Kivi komentaa teidän joukkueen 10:ltä treenaamaan, niin mitäs sitten, kun aikana maaottelutauko nyt päättyy, niin minkälaisia tavoitteita teidän joukkueella on eteenpäin? No, totta kai päästä sinne 10 sakkiin, että kyllä playereissa olisi niinku tarkoitus tänään vuonna pelata, että sinne pitää päästä, että pelejä pitäisi nyt alkaa voittamaan. Nimenomaan siitä se lähtee. Ei muuta kuin päästetään sut jatkamaan iltaa ja suuret kiitokset tästä haastattelusta. Joo, kiitoksia.